No niin, hyvää huomenta. Kello on 6.40 ja olen noin 10 minuuttia myöhässä tuosta suunnitelmallisesta lähtöajasta, mutta tässä kun yksin matkustaa, niin ei ole mikään silleen kiire. Eli tänään on sellainen 37 kilometriä, eli melkein saman verran kuin eilen. Ja niin, en nyt tiedä mitä siitä selittäisi. 3-4 välillä on ajatellut olevani perillä. Mutta sitten taas kun posottaa samaa tahtia mitä normaalisti, niin kyllä se onnistuu. Viime yönäkin siis oli peitot ja lakanat, mutta peitto olisi minun mielestä ollut vähän paksumpi, mutta ymmärrän, että kesäturisti sesonki, niin silloin ei tarvi paksuja peittoja. Tänään menen, sanoinkohan mä jo mihinkä mä menen, no menen Sotode Muinjaan. Huomisesta ei oo vielä tietoa. Yksi alperke, mihinkä mä laitoin viestiä, niin ei oo auki. Ja sitten toisesta ei oo vielä vastattu, ja todennäköisesti tänään saa sitten soitella vähän, koska huomenna on päästävä johonkin suuntaan. Ei voi jäädä paikalleen. Ajattelin myös eilisillan perusteella, että tänään aamuna olisi voinut aloittaa ilman takkia, mutta sitten mä vähän kuuntelin, että on vähän tuulista ja pistin takin päälle. Hyvä, että pistin mennä. Ei tää mikään lämmin oo. Ja tänään siis on se päivä, kun mä suihkun jälkeen heitän kaiken mahdollisen pyykkiin, mitä pystyn, että maksan pyykkikoneesta ja kuivaajasta. Heitän kaiken muun, paitsi shortsit, mitä en oo käyttänyt kertaakaan. Ja sitten kevytuntuvatakin. Et nämä laitan suihkun jälkeen päälle ja niissä mä sitten on seuraavat pari tuntia. Olettaisin, että pyykkijuttu on joku pikaohjelma kuitenkin. Ja sanotaanko, että omasta mielestäni tää mun takki vähän löyhkää, mutta sitten tässä kun mulla ei mitään kyllästeaineita mukana, niin mä ehkä vaan sitten suihkussa suihkuttelen tän takin. Ja sit mun tekis hirveesti myös mieli pestä tää rinkka, koska nämä olkastrapsi, voi sanoa, että ne on kokenut aikamoisen hien. Niin periaatteessa, jos siinä huoneessa olisi kylpyamme, niin mä voisin lillutella tämän rinkan siinä. Tai sitten, jos olisi joku iso lavuaari, niin sekin mun mielestä siinäkin, että on rinkan takansa. Ja niinku noi olkaimet saa pestyä, niin musta sekin on melkein se pääasia. Olipas veemäinen ylämäki noin heti aamutuin. Mä voin sanoa, että heti kun tossa niinku rantanatkelmasta pääs pois, niin voin sanoa, että lämpötila niinku kohos varmaan 5 astetta. Tai sitten taas tää mäen päällä, niin tietysti joo, tuli kuuma, mutta niin ennen kuin kerkesi tulla kuuma, niin se niin tunsi tuossa noustessa, kuinka se lämpötila nousi varmaan 5 astetta. No niin, nyt on kiertotieltä palattu jälleen viralliselle kaminolle. Ja toivon mukaan opastuskin olisi sitten sen mukainen. Paitsi jälleen kerran näyttää siltä, että taas yhtään tiedä, mihinkä on mennessä tonne päin. No niin, eli takaisin ollaan oikealla kaminalla. Ilmeisesti täällä Espanjassa on myös siilejä, koska näin justiin
auton alle jääneen kuolleen siilin ja on nähnyt auton alle jääneen naarasfasaanin ja auton alle jääneen kissan. Villieläimiä, mitä täällä on nähnyt, tai ei voi niin villiksi sanoa, mutta luonnoneläimiä, niin sisiliskoja ihan törkeästi. Sitten on haukkoja. Äskenkin kattelin yhtä haukkaa tossa. Sitten on nähnyt jotain kaiken maailman niinku vesilintuja. Sellaisia ihan hassunkin näköisiä, eikä pelkästään sorsia. Eilen mun mielestä näin ehkä peuran pyllyn. Oli sellainen valkopepanen peuramainen takaosa, mikä äkkiä meni sinne metsään. Ja pikku öttiäisiä tässä maassa, mutta en ole silleen nähnyt kyllä niinku oikeasti eläimiä. Esimerkiksi verrattuna viime vuoteen, kun mä näin sen kuolleen käärmeen, sit mä näin oikean käärmeen. Ja sit me nähtiin toi... mikäköhän eläin se nyt on? Saukko! No niin, kello on 9:30 ja 12 kilometriä osoitettu, eli vielä olisi 26 kilometriä jäljellä. Toi alku ei nyt ollut mikään hirveän vahva, en mä nyt sitä sano, että se oli ihan hirveäkään, mutta siinä oli, olisiko ollut kolme sellaista hyvin aika lailla pystysuoraa ylämäkeä, mikä hidasti vähän vauhtia. Sitten tietysti tässä muuten tämä maasto ei ole ollut mikään hirveän tasainen, kun tämä on tällaista mettätietä, mutta kohta pitäisi olla tuolla Soto de jossain. Ja siellä yritän sitten saada aamupalaa tähän väliin. Minusta henkohtaa norte on silleen vähän huonosti suunniteltu, että jos niinku jonkun kylän ohitse menee, niin siinä on niinku se reitti menee siitä kylän sivusta. Eli periaatteessa siihen reitin varrelle ei osu välttämättä yhtään kahvilaa, vaikka siellä kylässä olisi kolme. Kun sitten taas Franseksella, siellä missä on reitti, niin siellä on kahvila. Niin siellä on paljon helpompi bongata niitä ja sun ei tarvitse niinku silleen erikseen lähteä tutkimaan sitä kylää, että sä löydät sieltä sen kahvilan, kun niinku täällä. Tai yrität Google Mapsista katsoa, ja sit sitä ei ole Google Mapsista, mutta siellä kuitenkin on kahvila. Niin Henkko, minusta Franseksella on helpompi löytää kahviloita. Anteeksi vaan. Kello on vasta 20:10, mutta täytyy tää aurinko rupes siihen malliin lämmittää, että seuraavassa paikassa niin täytyy varmaan ottaa pitkän jäännön pois, kastella puffi ja vetästä aurinkorasvat sitten päälle. No niin, nyt on pidetty hyvä huoltotauko, eli syöty tortillaa ja kaakaata aamupalaksi. Sitten on buffi kasteltu. Uutta viileätä vettä otettu ja siihen on laitettu elektrolyytit, aurinkorasvaa laitettu. Eli kaikki kunnossa. Ja vielä on puolet matkasta jäljellä, eli noin 19 kilometriä. Että. Ja siihen mahtuu vielä muutamat nousut. Nousut ei ole siis korkeita, mutta ne on jyrkkiä. Eli ei yhtään kivoja juttuja. Eli löytyi tällainen takki tästä matkan varrelta ja mä tiedän, että tuolla on kaksi miestä mun edelläni. Itse asiassa näenkin ne nyt. Niin toivottavasti se olisi jommankumman niistä. Jos ei ole, niin mä jätän se sitten varmaan
tähän tai vien seuraavaan kylään. No niin, päivän hyvä työ tehty. Sillekin takille löytyi omistaja. Se oli yksi niistä espanjalaisista, todennäköisesti isäpoika. Tällainen combination, yhdistelmä. Mutta se, että mun piti hirveästi vahtiakirjaa, että mä saan ne kiinni. Ja nyt mun pitää hirveästi vahtiakirjaa, että mä pääsen niistä eroon, koska en puhu espanjaa. Ja pitää päästä pissalle jostain vaiheessa, niin täytyy saada vähän välimatka, ettei ne mene saman tien ohi kuin kyykkää. Tällainen luukki sitten nyt suojaa niskaa auringolta ja ei hiosta otsaa niin paljon kuin tuossa toi verkkosydeemi. Elikkä puffin kastelu siis, jos jotain mietityttää, niin kun sen kastelee, niin se viilentää niskaa ja sitten katsotaan onnistuuko sitä. Sitten kun sitä kääntää näin, niin sitten ja siinä vaiheessa, kun se ei enää viilänny, niin sitten kun sitä vähän kääntää, niin sitten siellä on uusi kosteekohta, mikä viilentää sitten uudestaan. Ja tällä pääsee varmaan 2-3 tuntia silleen niin kuin viilentää itseänsä. Tietysti jos on tuulinen päivä, niin sehän kuivuu, mutta niin kuin 2-3 tuntia se viilentää sitten kivasti tuossa niskaani tällainen niksi pirkka minulla. Elikkä sävelluksen mukaan mulla olisi 5 kilometriä jäljellä. Mä oon kävellyt vasta 28 kilometriä, että periaatteessa mulla pitäisi olla vielä niinku se 9 kilometriä jäljellä. Mut nyt en osaa sanoa yhtään mikä juttu vielä olisi. Yksi jyrkkä ylämäki, alamäki ja sit pitäisi olla päiväpulkassa. Mut voi kyllä sanoa, että kyllä täällä on tarennu. On niin kuuma, että sortsa ja viitti laittaa, kun sittenkin menee ihan hikiseksi. Ja tarkoituksena oli saada ne sitten suihkun jälkeen päälle, kun pesen muut vaatteet, niin kyllä tässä vielä hetki kekkuloidaan leggingseissä ja huomenna saa sit puhtaat vaatteet onneksi päälle. Ai jes. Kylmää kokistaa. Tätä kaivattiin. Sanotaanko nyt vaikka näin, että se kokis oli ja meni. Join sen kerralla, ettei tarvi sitten kantaa sitä pulloa. 3,9 kilometrin päässä olisi joku Unescon kohde, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan lähempänä minun kohdettani. Vielä olisi pikkasen nousua ja olisiko sitten vielä vähän laskua ja vähän nousua taas siihen päälle. Nää on näitä randomeita ajatuksia, mutta todistinpa just tässä äsken, että niinkin iso ja kömpelöeläin kuin lehmä, niin sen fysiologia antaa periksi siihen, että se pystyy nuolemaan omaa takapuoltaan, mikä minusta jotenkin sen kokoiselle eläimelle tuntuu uskomattomalta, mutta näin on, kun just äsken todistin sitä. Eli nyt on toivon mukaan viimeiset metrit viimeisessä nousussa. Tai sitten tää vielä jatkuu tää nousu tästä kulman takaa, mutta toivon mukaan viimeiset metrit. Ja sit alkais alamäki. Ja sitten olisin perillä, mutta suottapi olla, että tää ylämäki vielä tästä jatkuu. Ei tarttis, sen voin sanoa.
No niin, nyt on nostettu vähän aamupalaa huomisaamuksi ja sitä seuraavaksi aamuksi. Ja mä tässä nyt halusin esitellä tätä mun pientä kädenpolttamaa, että tollain toisella puolella niin ei oikein tullut mitään jalkoihin. Ootas, kun mä avaan tuosta noin. Joo, ehkä pienet tollaset. Toiselle puolelle ei tullut ehkä ihan samalla lailla. Huomaat, mistä suunnasta aurinko paistaa, kun tota noin, niin kun toinen puoli vaan palaa. Mut jo tää käsi on kyllä nyt niinku... Olen minä laitoin aurinkorasvaa, mutta tota ilmeisesti en... Ja sitten, no... Niin. Meinasin käyttää sitä tekosyynä, että kun rinkkahankaa siihen, mutta rinkkahankaa noihin alleihin, niin sinne vaan ei mennyt kunnolla sitä aurinkorasvaa.